on tämmöisiä eläimiä, että nämä on vähän niin kuin niitä pahnanpohjimmaisia, että nämä on viimeiset tätä pattia ja siinä on vähän sitten useampaa eri rotua, että oli blondia ja limusinia ja herefordia, kolme eri rotua. No kyllä se, että se tulee silloin kun on sovittu ja kyllä ne ammattitaitoiset miehet, mitkä sieltä tulee, että ei ne pelkää noita eläimiä. Ja toisaalta ne on rauhallisia, he ovat myöskin, että se auttaa aika lailla kuorman teossa. Ei tarvitse sitä niin kuin miettiä, että mitä ne pyrkäjät tekee. Ne tietää ihan oikeasti, mitä ne tuolla myöskin tuolla karsinassa tekee. Eläimet on tottunut kuitenkin tilalla. Tila on omaa väkeä ja niillä on tietynlainen tyyli kulkea. Sitten jos on kovin vilkas liikkeinen autokuljettaja, niin se voi aiheuttaa niitä eläimistä vähän semmoista hätääntyneisyyttä ja ne voi käyttää niitä poikkeuksia. Joutuu ammattimaisesti niin kuin aina. Hän on oppinut talon tavoille. Toikatila on aina mukava tulla, koska täällä on kaikki aina valmiina. Paperit on järjestyksessä ja eläimet on rauhallisia.